perustettiin vuonna 2006 10 kaveruksen kanssa. Silloin pelinä oli Battlefield 2 ja meillä ei ollut mitään käsitystä, että minkälainen elektroninen urheilu on kokonaisuudessaan pyörittää tiimiä tai mitään muutakaan. Se oli meille aika outo alue vielä silloin. Kuitenkin elektroninen urheilu kasvoi siinäkin aikana tosi paljon ja me oltiin mukana paljon Suomessa tuomassa erilaista asiaa siihen elektroniseen urheiluun sitten liigan ja itse joukkueen puolesta. Vuonna 2008 me palkattiin meidän ensimmäinen joukkue, jolloin meidän toiminta muuttui omasta joukkueesta organisaatiotoiminnaksi. Ja siitä sitten pikkuhiljaa ollaan kasvettu tämän 7 vuoden aikana. On ollut vähän parempia hetkiä ja on ollut vähän huonompiakin hetkiä. Vuosi 2013 on näyttänyt meille aika lupaavalta silleen, että alkuvuodesta meillä oli tosi hyviä näyttöjä ja kumminkin sitten tuli vähän ongelmia joukkuepuolella ja toiminta sen takia vähän hiljeni hetkellisesti, mutta me ollaan päästy hyvin takaisin tahtiin mukaan. Nyt loppuvuodeksi on kumminkin useita turnauksia ja muita tulee varmasti näkymään niin Suomessa kuin ulkomailla. Mun oma peliura alkoi vuonna 2000, kun nuorisoseuran talolla oli 2 konetta ja ne oli yhdistetty toisiinsa, mikä oli silloin vielä aika uutta, että vaikka mäkin olin pelannut internetin välityksellä useammin moniakin eri pelaajia vastaan, mutta silloin sä sait kasvot sille vastustajalle ja se on periaatteessa ensimmäinen kerta, kun voi sanoa oikeasti, että silloin kilpailtiin siitä, että kuka on kylän paras. Se on myös ollut aika suuri motivaation lähde siihen, että minkä takia mä oon edes kiinnostunut elektronisesta urheilusta. Mun normaali päivä on, mä herään aikaisin aamulla tai aamupäivästä, riippuen että missä vuorossa mä oon ollut töissä. Ja sitten mä pistän kahvin tippumaan ja lähden koirien kanssa käymään lenkillä. Ja sitten kun mä tuun lenkiltä pois, niin mä otan kahvikupin käteen ja siirryn toimistoon sitten tutkailemaan yön aikana tulleet sähköpostit ja alan tutkimaan sitten, että mitä elektronisessa urheilussa on uutta. Managerin työssä muuten on sitten taas semmoista, että sun täytyy olla koko ajan tietoinen siitä, että mitä sun omat alaiset eli pelaajat tekee. Niin mun työhön kuuluu se, että mä oon koko ajan tietoinen siitä, että mikä niiden motivaatio on pelaamiseen, mitä ne tekee ja onko jotain ongelmia, mitä pitää ratkoa. Sitten meillä on paljon sitä, että mä varaan jotain lentoja pelaajille, kun ne lähtee tapahtumaan, hotelleja ja muutenkin sitten pidän yhteistyökumppaneihin paljon yhteyttä, mikä on tärkeää elektronisessa urheilussa, niin kuin missä muussakin toiminnassa, että yhteistyökumppanit on tietoisia koko ajan siitä, että mitä sä teet. Se aika paljon rajoittaa myös sitä, että jos yhteistyökumppaneiden kanssa ei ole hyvät välit, sä et paljon niiden kanssa ole puhelimessa tai muuten juttusilla, niin ne unohtaa sut hyvin äkkiä ja sitten sun budjetti pienenee tosi paljon, mikä taas vaikeuttaa sun omaa toimintaa. Me ollaan paljon ESPCn kanssa oltu nyt tekemisissä ja Sami on yksi varmaan parhaimpia ihmisiä elektronisessa urheilussa, mitä mä tiedän. Sillä voi aina heitellä kaikennäköisiä ideoita elektronisesta urheilusta tai muutenkin business-ideoita,
niin se aina ei koskaan torppaa niitä, mutta se aina antaa tosi hyvää palautetta siitä, että mikä siinä ideassa olisi ja voisi olla hyvä idea ja mitkä sitten taas on vähän huonompia ideoita, niin se auttaa paljon itseäkin silleen, että pystyy pyöritellä kaikkea asioita paljon paremmin. Organisaatiotoiminnassa tietenkin vaatii myös paljon muitakin työntekijöitä kuin minä. Lassi on yksi esimerkki, että se on tosi kova tekemään töitä ja yleensä se onkin se kaveri, kelle mä käännyn, kun mulla itse rupeaa aika olemaan niin tiukoilla, että ei kerkeä edes nukkumaan. Ja mä yleensä sitten sanon Lassille, että tommoinen homma olisi tehtävä ja ei mene kauaakaan, niin se on jo tehty. Lassi on myös kaveri sitten, joka on ollut paljon tuolla tapahtumissa pyörimässä mukana, että mulla on omia semmosia velvoitteita, mitkä estää, että mä en aina pysty tapahtumissa olemaan mukana. Niin Lassi on sitten ollut se kaveri, mikä pitää meidän pelaajista huolta. Katsoo, että niillä on kaikki tarvittavat tarvikkeet ja että haastatteluissa ne hoitaa hommansa oikein. Mulle perhe on kyllä tärkeä. Mä en vois oikeastaan sanoa, että mä olisin elektronista urheilua voinut harrastaa ilman mun omia vanhempia ja veljiä, ketkä on tukenut mua koko tämän uran aikana, mitä mä oon tehnyt elektronisen urheilun parissa. Tietenkin siinä oli jotain pieniä ongelmia aina silloin tällöin, kun vanhemmat oli sitä mieltä, että mä pelaan vähän liian paljon. Mutta sitten loppujen lopuksi ne kumminkin on ymmärtänyt sen, että se on ollut mun omalle uralle kannattavinta tekemistä siihen aikaan. Eikä se, että nyt mä olisin ulkona pihalla leikkimässä. Mä oon tosi kiitollinen mun omille veljille siitä, että ne on tukenut mua koko tämän uran aikana tosi paljon. Ja ne kyselee tosi paljon vieläkin, että miten on pelit mennyt ja miten organisaatiolle muuten kuuluu. Ja yleensä kun me puhelimessa puhutaan tai jotain muutakin, että silloin yleensä aina puhutaan organisaatioasioista ja niille on hyvä kans vähän hakea sitä vastakaikua, että jos on joku idea, niin sä et voi itse vaan päättää sitä, vaan sä tarvit aina siihen jonkun, joka on ulkopuolella siitä jutusta, niin silloin kun se kuulostaa sen korviin hyvältä, niin silloin se myös on todennäköisesti hyvä asia niin kuin kokonaisuudessaan. Vanhemmilta varmaan mitä mä oon oppinut, niin on kova työmotivaatio. Meidän molemmat vanhemmat on tehnyt joku 2 työtä samaan aikaan koko ajan tai sitten niin opiskellut ja tehnyt töitä samaan aikaan, mikä on antanut mulle motivaatio sitä, että kertoo sitä, että miten niin kuin tässä maailmassa pärjää. Ja niitä on ollut mulle suuri tuki tietyissä tilanteissa, että se on jaksanut katsoa mua näinkin pitkään jo. Vaikka välillä mulla saattaa olla tosi hektinen aikataulu, että mä saatan joutua lähteä tunnin varoitusajallakin käymään jossain ja lähteä hoitaa asioita työpäivän jälkeen, niin ei se ole koskaan valittanut sitä ja se on usein ollut tapahtumissakin mukana, vaikka niin se ei itse niin elektronisesta urheilusta ole kiinnostunut, mutta se on kumminkin ollut suuren tuken siinä ja niin kuin halunnut tutustua siihen lajiin enemmän, vaikka itse ei niin välitäkään siitä. Koulu on tärkeää siinä mielessä, että se kumminkin on aina se tuki ja turva sulle. Ammattilaisura on kumminkin niin lyhyt elektronisessa urheilussa, että sun täytyy olla jonkunmoinen koulutus, mihin sä voit sitten palata, kun aktiivuura päättyy. Vaikka me yritetään paljon organisaation toimissakin saada sitä, että pelaajalla olisi mahdollisuus siirtyä
johonkin elektronisen urheiluun, esimerkiksi markkinoinnin alalle tai muualle, niin se ei kumminkaan aina joka pelaajalle ole sopiva ammatti. Paras koulumuisto, se on varmaan tuossa 9. luokalla, kun meillä oli vähän ATK-tunnilla tylsää ja sitten mä keksin, että mitähän saadaan asennettua pelejä tonne koulukoneille. No, sitten löysin porsaanreiän, mistä sen pystyi tekemään ja niin pelailtiinkin useasti aina kaikennäköisiä pelejä koulussa silloin, kun ei ollut sitten mitään tekemistä. Kumminkin siinä sitten parin nimeltä mainitsematon onnistui jäämään kiinni siitä asiasta ja totta kai sitten selvisi, että kuka sen pelit on asentanut sinne tietokoneelle ja jouduin sitten opettajien puhutteluun ja sain sitten käyttökiellon koko loppuvuodeksi 9. luokalla niin tietokoneelle, niin mulla tuli aika lyhyitä perjantaipäiviä, kun mulla oli 4 ensimmäistä tuntia koulussa ATK:ta ja eihän mä saanut tietokoneelle mennä, joten en mä tullut kouluukaan ennen 12. Joukkuepelit on aina vähän vaikeampi semmoinen asia, koska siinä on useampi pelaaja, kenen kanssa sun täytyy työskennellä ja sun täytyy oppia niiden kaikkien pelaajien tietynlaiset tarpeet ja miten ne niinku toimii omassa ympäristössään. Se on kuitenkin tärkeää, että sä pystyt luottaa pelaajiin ja että sä pystyt työskentelemään niiden kanssa helposti. Et se on semmonen pieni harjoitteluaika siinä, jolloin pakko tutustua pelaajiin ja niin sitten vie sitä asiaa eteenpäin. Että siinä on aina tiettyjä kommunikaation oppimistapoja ja muutenkin, että sä tiedät, että mitä sä pystyt kenenkaan juttelemaan ja kuka on se, mikä päättää siinä joukkueessa sitten loppujen lopuksi aina ne tietyt asiat. Ja näin sitten sieltä tulee Godlike Dakolle kokonaan team wipe. Siellä siirtää saman tien sitten Tornin kimppuun 70 sekuntia, 80 sekuntia oikeesti, kun se alkemisti tulee takaisin taisteluun. Pojat GG! Se on pojat GG! Se on 3500 €, mikä menee Team Menaselle. Team Menase voittaa 2013 vuoden Assemblyt. Dota 2 on meidän mielestä ainakin todella hyvin kasvava peligenre tai peli. Ja me haluttiin olla siinä mukana nyt, kun se aukesi tosta betasta, niin se tuli paljon vapaammaksi markkinoida ja muutenkin sitten uskotaan, että pelaajakanta kasvaa siinä tosi nopeasti. Se on kumminkin tällä hetkellä yksi suosituimmista peleistä ja sillä on tosi hyvä tuki niin valmistajan puolelta, mikä on taas meille myös positiivinen asia, että me tiedetään, että sillä pelillä on paljon enemmän jatkuvuutta, niin silloin me pystytään itsekin vähän suunnittelemaan pidemmälle aikavälille. Organisaatiotoiminnassa pitkällä aikavälillä ajattelu on aika tärkeää, että mä tiedän, että moni ajattelee vuoden päähän organisaation toimintaa, mutta meillä on semmoinen noin 5 vuotta eteenpäin aina suunniteltu, että mitä me halutaan tehdä ja mihin me pyritään. Se tietenkin on koko ajan muuttuva suunnitelma, että sitä päivitetään lähes viikoittain tai päivittäin aina tilanteen mukaan, mutta kumminkin semmoinen perusajatus on aina sinne 5 vuoden päähän, että toimintaa halutaan jatkaa paljon pidempään kuin vaan se 1 vuosi.